Tervetuloa Tulla sinne käytettyjen autojen testisarjaan, jossa tällä kertaa testaamme autoa, jossa ei konepelti aukea. Nimittäin tämmöinen 09-mallin Mersun 280 CDI R-sarjalainen näyttää nyt niin sanotusti huonoimpia puolia, eikä suostu avaamaan konepeltiä meille. Saattaa muutama testivaihe nyt jäädä ehkä kenties sitten kokeilematta tällä kertaa. Mersun R-sarjalainen on siitä erikoinen laite, että se perustuu vanhempaan S-sarjalaiseen alustaan ja sen tekniikkaan, mutta on tommonen iso 7 hengen tila-auto. Jonkun tilaston mukaan se on myös Yhdysvalloissa kaikkein eniten korjaamoaikaa saava auto, mikä ei siis ole kehu tällä kertaa. Katsotaanpa mitä tää näyttää. Ja sitten Mercedeksen pohjan alle. Aika tehokkaasti on muovilevyllä peitetty, joten ihan kaikkialle ei pääse näkemään kovin tehokkaasti. Ja sen lisäksi tässäkin autossa on perinteiset huopalokasuojat takana, mikä tarkoittaa sitä, että kannattaa varmaan ehkä jossain vaiheessa ottaa pois ja tsekata, onko siellä mätää alla. Ja sitten löytyykin yllättäen moottorin alta lievää öljyvuotoa ja hikoilua. Mistähän tuokin mahtaa oikein tuonne vuotoon? R-Meros tarvitsisi uudet talvirenkaat, nimittäin takafillarissa näyttää nastaero kasvavan semmoiseksi, ettei sitä voisi hyväksyä katsastuksessa. Siellä nastoja poikki ja puuttuu semmoinen määrä, että ainakin takafillarit mieluummin koko kierros pitäisi saada uutta talvirengasta alle. Ja Mersu on ollut kovin kaksisella hoidolla ainakaan nyt viimeisiä aikoja. Papereiden mukaan se on muuten vanha Taksarin vara-auto Helsingistä. No, tiedän vaikuttaako se millään tavalla siihen, että etujarrun levyt on alamitassa ja nekin pitäisi vaihtaa uusiin. Erikoisin huomio on se, että Mercedeksellä on edellisen merkkihuollon jälkeen ajettu vain 150 kilometriä. Mutta se edellinen huolto on tehty viime vuoden heinäkuun alussa, siis puoli vuotta sitten. R-Mersu tarvii nähtävästi perusteellisemman jarruremontin, koska vähäiset ajokilometrit viimeisen reilun puolen vuoden aikana on aiheuttanut sen, että taakajarrun levyt on nähtävästi syöpynyt sellaiseksi, että ne lähde tuossa dynamometriä eikä maantieajon jarrutuksessa enää puhtaaksi. Se näyttää sitten tältä. Jaaha, tulkaapas herrasmies tänne kuvaamaan. Täällähän irvistää nähtävästi pyyhkiän sulka takana siihen malliin, että tulee taas varaosa hyllylle asiaa. Nyt on nimittäin ainutlaatuista erikoista tämän juttusarjan tiimoilla. Täällä on paikkapullo, missä on päiväystä jäljellä ja hyvin todennäköisesti siihen nähden, että kuinka kauan nämä yleensä kestää, niin tää on vaihdettu kertaalleen. Se on varmaan ensimmäinen kerta meillä. Näin on. Aivan kaikkia mahdollisia R-Mersun vikoja tai tarvittavia huoltoja ei päästy ehkä nyt selvittämään, koska konepelti on edelleen jämähtänyt kiinni ja se vaatii todennäköisesti ihan oikein korjaamokäynnin, että luuku saa auki. Laitettavaahan siinäkin on. Uudet talvifillarit ja uudet jarrut pitäisi auton laittaa, että ihan halpa tuostakaan keikasta ei tule. Tullasin käytettyjen autojen testisarjaa pääset katsomaan klikkaamaan tuosta vierestä ja kannattaa pistää kanavan tilaukseen. Palaamme asiaan. Moi moi!